näin pikkujouluaikaan, niin it is very important that otat the piikin, eli rokotteen, niin sitten voitte käyttää koronapassia ja käyttää tuota juhlia hyväksenne niin, ja ryypätä niin paljon kuin, että menee muisti. Ja lisääntykää, täyttäkää pikkujoulussa pomojen kanssa tämä maa, että ei tarvita maahanmuuttajia, vaan saamme uusia lapsia tekemään töitä. Englanniksi tuli vitsi mieleen. What is the difference between a woman in church and woman in bath? Woman in church has a hope in her soul, but woman in bath has a soap in her hole. Yes. No kumminkin näin joulun alla, niin pitäkää nyt huoli siitä, että yskit toistenne korvaan ja sairastuta toisia ihan suotta. Elämä on ihanaa silloin, kun pysyy terveenä.